All right. Eli aika on hieman lyhyt, mutta mä menen aika lailla suoraan asiaan. Mun nimi on Jouni Holappa. Mä tuun tosiaan sieltä rikosseuraamuslaitokselta. Suurin piirtein 10 vuotta on viettänyt vankilassa ja viimeiset 2 vuotta työskentelin Risen radikalisaatioprojektissa. Ja mä nyt lähden kertoa teille vähän tästä tilanteesta Suomen vankiloissa ja minkälaisia havaintoja me ollaan tehty tähän liittyen. No ehkä ensin on tärkeä kertoa siitä, että miksi me aloitettiin ylipäätään tämä työskentely. No me ei tarvinnut kauas katsoa. Me olimme tuonne muualle Eurooppaan ja minkälaisia iskuja on vuodesta 2012 tapahtunut. Ja kun tarkasteltiin vähän lähemmin niitä iskujen taustoja, niin sillä selkeästi pystyy huomaamaan, että nämä, jotka on ollut tekemässä näitä iskuja, on rikollistaustaisia henkilöitä, entisiä vankeja, suuri osa. Ja mitä me projektin aikana huomattiin, ja kansainvälisen yhteistyönkin avulla saatiin samanlaisia kokemuksia, niin vankilat on täydellinen ympäristö tämmöisen radikaalin ideologian kouluttamiselle ja siihen liittyvään rekrytointiin. Kaikessa yksinkertaisuudessaan, kun tullaan vankilaan, niin se ei ole mikään päätepysäkki, että elämä pysähtyy siihen. Vaan se voi ajatella, että se on vähän niin kuin risteys, missä on aika monta suuntaa, mihin sä voit lähteä kulkemaan. Monelle rikoksen tekijälle saattaa olla tarjolla siellä uusi identiteettistatus, jonkunlainen oikeutus tai hyvitys, jotain merkitystä elämälle. Tietenkin rikosseuraamuslaitoskin yrittää tarjota sitä heille. Mutta siellä on myös semmoisia ihmisiä, jotka koittaa houkutella meidän asiakkaita vähän ehkä vääränlaiselle polulle. Tässä on vähän tyly tilasto, mutta täällä mä koitan niin kuin aina näyttää sen, että mistä mä puhun, kun mä kerron, että Euroopassa näiden iskujen taustalla on entisiä vankeja. Niin tässä huomaa, että se jälki on ollut aika tuhoisaakin. Että tämä ei ole mitään, niin kuin, tämä ei mikään myytti, eikä nämä mitään satutarinoita siihen liittyen, vaan tämä on ihan todellisuutta. Ja valitettavasti tänäkin vuonna tämä trendi on jatkunut. Esimerkiksi Ranskassa tämä Redouane Lakhdim tappoi 4 ihmistä. Belgiassa toukokuussa tämmöinen Benjamin Herman risti poliisipartiolta aseen, ampunaa 2 naispoliisia ja sitten vielä 1 autoilija. Eli valitettavasti tämä trendi, mikä on alkanut vuodesta 2012 Mohammed Merahista, jatkuu edelleen. Ja tätä niin kuin trendiä vastaan me Suomessa sit yritetään kamppailla. Vähän tästä projektista. Tämä oli ensimmäinen vankilaradikalismiin liittyvä projekti Suomessa. Nimenomaan tutkailtiin sitä radikalismia, miten se ilmenee vankilaympäristössä. Sen tarkoituksena oli luoda toimintatapoja tämän ilmiön tunnistamiseen, miten me ehkäistään sitä, miten me pystytään turvallisesti laitossijoittelemaan näitä henkilöitä ja miten me arvioidaan niiden riskiä. Myös haluttiin kehittää tiedonvaihtoa eri viranomaisten kesken ja sitten kouluttaa meidän omaa henkilökuntaa. Ja projekti oli siinä mielessä ihan onnistunut ja sai Euroopan tasollakin tunnustusta, eli se valittiin tämmöisten parhaiden käytäntöjen joukkoon. Ja nykytilanne rikosseuraamuslaitoksella on vähän mukavempi, koska tuo projekti aloitettiin 1 työntekijällä ja vuoden jälkeen siihen palkattiin vasta 2 työntekijä. Eli se työtaakka alkoi olla niin kuin jo merkittäväkin, mutta nyt sitten rikosseuraamuslaitokselle myönnettiin lisämäärärahaa tähän ilmiöön liittyen ja 6 uutta virkaa perustettiin. Nimitykset on tehty ja jokaiselle rikosseuraamusalueelle nimettiin 2 työntekijää. Pääpainopisteenä on tämä tunnistaminen, ennaltaehkäisy ja arviointi.
koetetaan vaikuttaa näiden vankien tilanteeseen ja jatketaan edelleen sitä henkilökunnan kouluttamista. Sitten vähän millainen riski se radikalisoituminen ylipäätään on siellä vankilassa. Nämä on tämän RAN-verkoston kokoamia nämä kohdat ja meillä on samansuuntaisia havaintoja Suomesta. Eli yksi riski on rekrytointi. Saatetaan tukea ääriryhmiä, saadaan niiltä ääriryhmiltä tukea sinne vankilan sisälle. Iskujen suunnittelu, valmistelu ja niiden toteuttaminen vapautumisen yhteydessä. Vihamielisyys muita vankiryhmiä ja työntekijöitä kohtaan. Ja tämä entistä voimakkaampi radikalisoituminen tämän vankeusrangaistuksen johdosta. Mä kerron siitä seuraavassa diassa pikkasen lisää, että mihin se viittaa. Sitten yksi asia, mihin me vielä ollaan kiinnitetty huomiota, yritetään kiinnittää entistä enemmän huomiota, on tämmöinen crossover-ilmiö, missä tämä radikalismi ja järjestäytynyt rikollisuus tavallaan lyö hynttyitä yhteen. Siitä on aika vähän tutkimusta ylipäätään, mutta se on yksi oleellinen juttu myös meillä, ja meillä on aika paljon osaamista rikosseuraamuslaitoksella tuohon järjestäytyneeseen rikollisuuteen liittyen. Eli me hyödynnetään sitä osaamista tässäkin aihepiirissä. Jees. Sitten miten ylipäätään siellä vankilassa radikalisoidutaan, mitä me huomattiin. Yleensä se tapahtuu toisen vangin tai vankilajengin vaikutuksesta. Siellä tarjotaan turvaa, sellaista näennäistä ystävyyttä. Koukutetaan niin sanotusti se henkilö siihen toimintaan mukaan pikkuhiljaa. Sitten tämä ekstremistinen materiaali. Jotkut saattaa tankata sitä, jotkut tuottaa sitä aika paljon myös itse. Ja monesti ne materiaalit on hyvinkin esillä, jos joku sinne selliin kävelee sisälle. Esimerkiksi nämä kuvat on suoraan selliseinältä otettu. Siinä ei tarvitse hirveästi jossitella, että mitä ehkä kaverilla on mielessä. Mutta se on tietenkin yksittäinen havainto ja me katsotaan kokonaisuutta. Ja me huomioidaan paljon niitä muuttuvia tekijöitä, mitä tässä prosessin aikana saattaa olla. Tehdään sellaista kokonaisanalyysiä sitä henkilöstä ja sen tilanteesta. Elikkä, millä keinoilla me tunnistetaan sitä radikalisoitumista? Yksi tärkeä juttu on tämä dynaamisen turvallisuuden hyödyntäminen. Se on keskeisessä asemassa. Siihen kuuluu vuorovaikutus vankien kanssa. Läsnäolo kuulutaan niin sanotusti sen kalustoon sillä osastolla, eikä piilouduta minkään lasin taakse. Päivittäinen kommunikointi. Me ei voi havaita mitään muutoksia niistä henkilöistä, jos me ei ole minkäänlaisessa vuorovaikutuksessa niiden kanssa. Miten me voidaan havaita yhtään mitään, jos me ei tavallaan kuljeta siinä vierelle. Sitten tätä dynaamista turvallisuutta me täydennetään myös tuolla vankilatiedonhankinnan erikoisosaamisella. Eli sen tarkoituksena on kaivaa sitä tietoa, mitä me ei ehkä saa siitä pelkällä vuorovaikutuksella. Eli täyttää niitä tyhjiä paikkoja. Ja niin kuin sanoin äskettäin, niin se kokonaisuus on se, mikä merkitsee. Ei tietty yksittäishavainto. Ja miten me toimitaan? Ollaan pyritty siihen, että meidän yksiköistä nämä havainnot tulee aika matalalla kynnyksellä, että me pystytään mahdollisimman varhaisessa vaiheessa puuttua, jos on aihetta puuttua. Itsessään radikalisoituminen ei ole mikään rikos, mutta se voi muodostua aika pahaksi ongelmaksi, jos siihen prosessiin, varsinkin jos se on haitallinen prosessi, se vangin tai muiden kannalta, jos siihen ei puututa, niin lopputulos voi olla aika synkkä, niin kuin noissa esimerkkeissäkin nähtiin. Kun mä näytin sen esimerkkilista, niin niistä ihmisistä terrorismirikoksen takia vankilaa ei ollut tullut kuin ehkä kaksi.
Ne ei ollut mitään terroristeja, kun ne tuli sinne vankilaan, vaan kun ne lähti sieltä pois, niin niistä tuli vasta sitten terroristeja. Eli joku oli mennyt pieleen siihen. Arviointi on aika tärkeässä asemassa meille. Se riskiarviointi vaikuttaa niihin toimenpiteisiin vankeuden aikana, aina sijoittamisesta lähtien vapautumiseen. Se kokonaisuuden hahmottaminen on hyödyllistä kaikille osapuolille. Ei pelkästään meille viranomaisena, vaan muillekin viranomaistoimijoille. Ja edelleen nostan vielä tämän henkilökunnan kouluttamisen aika tärkeäseen asemaan. Tämä osaamisen kehittäminen on iso juttu. Sillä me pystytään ehkäisemään kaikenlaisia väärinkäsityksiä. Pystytään kohdentamaan seurantaa oikeisiin henkilöihin. Koska monissa tilanteissa, jos me toimitaan jonkun ennakkoluulon perusteella, niin me annetaan aika paljon niille radikalisoijille siellä vankilassa niitä ammuksia. Eli ne pystyy hyödyntää sitä mahdollisesta väärinkäsityksestä johtuvaa tilannetta. Ja semmoisia me koitetaan kitkeä sen kouluttamisen avulla. Ihan perus valvontatyötä tekevästä lähtien. All right. Mä en tiedä, onko tässä aikaa nyt kysymyksille, mutta tuossa on mun yhteystiedot. Jos joku haluaa kysyä jotain tai ottaa yhteyttä, niin antaa tulla vaan. Eiköhän meillä yhdelle, kahdelle kysymykselle ole, jos teillä on. Ei taida olla. Kiitos, yes. Jouni. Kiitos.